vanhoja uitoaikaisia tommosia betoniporsaita, mä en tiedä mitä varten ne on. Niitä on kuulemma, onko niitä 11, kun niitä on ollut tässä Tarniojoessa. Vaan tämä on jätetty ainoastaan vaan niinku muistoksi tämä 11. Siinä on kettikilenkkiä tuolla ylhäällä, että onko ne jotta puomia pitojuttuja ollut. Ja joo. Oisko tuo sitten vähän semmonen, että se on hajottanut noita tukkilauttoja, kun muoto on semmonen, että se niinku särkisi jotain. En tiedä, tässä kysyy jotain vanhemmilta. Viisaamilta, jotka tietää tästä. On melko massiivinen on tuossa betonirakennelta. Oma homma. No joo. Jatketaanpa tuota homma.
Kersikko oli pehmeä reen. Kovasta jäljestä hyppäsi tuolta. Suksia kärsi vähän puu. Ja puu ees. Pikkuinen vesakkoa siinä. Huhhui.
Ei oo yhtään kantavuutta tuossa lumeessa. Painaa kaasua, niin mitään muuta kuin kaivaa vaan. Aivan höttyy. Ei paljon umpisetekin sitä mennä. Heti alkaa jäkältämään, kun menee tuota koskemattomalle lumelle. Taitaa olla. Taitaa olla viimeiset kelit ajan. Jos ei reitillä lähde ajamaan tuonne. Näin ei tämäkin nyt paljon reittiajosta kummenee, mutta... Mutta... Tämmönen ajaminen, että täällä mennään tasaisin, mutta... Mukavampi se täällä on tällä väylällä ja näillä niityillä ajena, mitkä on täällä saaressa. Niin. Kun se, että suoraan pannaan. Ilma ei tuule, ei yhtä, semmonen lämmin tuulen vire käy naamaihin oikein. Tulee semmonen lämmin ilma vasten kasvoja. Ei oo semmonen kylmä ollenkaan. On kyllä mahtava keli. Kävin tuossa hallilla pyörähtämässä, kävin rasvaamassa nosturia. Ja siinä vähän aikaa höpöteltiin tuota päällikön. Semmosta. Vai jatketaanpa tätä törehdystä. Onko se ladannut tuota akku? Onhan se pysynyt täällä, kun mulla on tuota... Tuossa on tuota... Laturissa tämä, niin minä testasin minä, että lattaako se. Tuota, kyllä se on pitänyt täytenä akku. Yeah.